Heippa vaan kaikille! Ajattelin päivitellä nyt taas pupujen tilavideota. Ja tosiaan tämmöiset tilat niillä on nyt ollut kesän ajan ja on nyt toistaiseksi. Ja tosiaan tämän videon tekoajan Roope imuroi tuolla, jotenka puput oli vähän peloissaan ja piiloissa. Mutta ei välitetä siitä, vaan keskitytään näihin tiloihin. Ensimmäisenä mä esittelen Vindin ja Peekan tilan. Ja täällä heti ensimmäisenä onkin sitten siivousvälineitä, harja ja rikkalapio sekä tommonen puhdistusaine. Sitten on häkin yläkerta, no tossa on leluja ja pesäkoppi sekä viilentäviä laattoja. Ja sitten seinillä roikkuu tämmöisiä virikkeitä, erilaisia. Ja tää rotta tuli Peekan mukana, kun se muutti meille. Täällä alakerrassa on sitten heinät ja WC-laatikko sekä vesikuppi. Ja tossa on sitten parit lelut. Tuolta pupujen virallisesta turvapaikasta on ovet auki sitten melkeinpä koko ajan muualle keittiöön. Ja tässä näkyy sitten vähän näitä tiloja. Eli täällä on kanssa vähän piiloja, putki, erilaisia pahvivirikkeitä, keppejä. Vähän kaikkea tämmöistä isompaa, mikä ei tonne niiden omaan kerroshäkkiin mahdu, niin ne on sitten käytössä täällä muualla. Täältä häkistä ne pääsee sitten tällaiseen tilaan. Ja tää onkin ihan selvästi pupujen aluetta, joka paikka täynnä vähän virikkeitä ja muita. Ja tämän tilan rajaa sitten tämmöinen komppariverkko ja se on välillä auki ja sitten tänne pääsee sitten vielä. Nyt on hirveä sotku, kun me täällä juuri siivoilemme, jotenka älkää siitä välittäkö. Mutta tosiaan tää on niinku pupujen virallista aluetta ja tämmöistä häkkialuetta. Olohuoneesta pääsee sitten käytävään ja käytävä on Eetun ja Vindin aluetta. Aina kesäisin, kun tää ovi on auki, kun tuuletetaan, niin tässä on tämmönen kompparipalanen rajaamassa aluetta, ettei kanit sitten kohtaa ja tule tappeluita. Ja tää käytävä on tosiaan Vindin ja Eetun käytössä. Ja tää näyttääkin siltä, että täällä jotkut puput riehuu menemään. Eli täällä on paljon kanssa erilaisia pesäpaikkoja ja tunneli. Ja sitten on tietenkin muita virikkeitä, kuten leluja. Ja tässä näkyy pari syötyä keppiä. Ne on omenapuun oksia. Maistunut oikein hyvin. Tuommoinen pahvimökki. Ei yhtä syöty kuin se keittiössä oleva. Täällä käytävän päädyssä on sitten tommonen koivun oksa. Ja on sitten vielä pesämökki ja tuommoinen pehmolelu. Ja täällä tosiaan on Vindin ja Eetun tämmönen virallinen piilopaikkavaltakunta. Täällä on niiden kaikki tarpeelliset jutut, niin kuin heinät ja WC-laatikko. Ja täällä on lisää pesiä, piilopaikkoja ja piilennyslaattoja. Tossa on tommonen hyllytaso, mihin Vindi pääsee vähän Eetua piiloon välillä, kun siltä tuntuu. Eetu ei tuonne yläkertaan mene. Tässä on sitten järkyttävässä kunnossa oleva hylly. Se on täynnä kippoja ja kuppeja. Ja unohtunut vesikuppikin oli siellä. Tosiaan vaihdoin Vindin ja Eetun veden juuri, mutta sitten unohtui tuohon hyllylle. Noin, nyt sekin on paikallaan. Ja vähän rapsutellaan Windy-Bindiä. Ja täällä on sitten 2-ovinen koppi laattojen päällä. Ja tää on ollut tosi kivassa käytössä. Tähän saa näihin koloihin laitettua herkkuja ja kaikkia keppejä tungettua. Sitten on tämmönen pajusilta ja WC-laatikko, jossa Eetu puputtaa heinää. Ja siellä oli noi heinät siinä päällä, ja tässä on sitten vielä pesämökki. Ja täällä on sitten puruja ja WC-pellettejä
ja sotkuinen hylly, jossa mä teen pupujen iltapalat, ruuat ja muut. Ja takaisin käytävään, ja tässä on kuljetusboksit. Ne on siinä lähtövalmiina, kun ollaan lähdössä mökille taas hetken päästä. Ja täältä pääsee sitten eteiseen. Ja nämä rappusetkin on vielä vähän pupujen käytössä, mutta ne on vähän kiellettyä aluetta, koska ne ei oikeastaan kuulu enää mun asuntoon. Ja tästä pääsee sitten ulkorappusiin ovesta ulos. Ja täällä on meidän minipihamme. Tää on tosi kiva, kun pääsee puput vähän happihyppelylle. Mutta tässä ei ole sitten mitään ruohoa syötävänä, mutta pääsee vähän kurkkimaan säätä ja nauttimaan auringonvalosta. Tässä roikkuu tosiaan vielä tämmönen virike. Ja tää portti aukeaa sitten, kun ottaa nämä heijastimet vaan pois. Niin se on ihan kätevä, kun ne saa vaan vedettyä sitten pois, niin portti aukeaa. Ja tämmönen oli tämä meidän minipihamme. Ihan kätevä nyt kesäaikaan. Kiitos paljon, jos jaksoit katsoa koko videon. Luultavasti jaksoit, tää ei ollut hirveän pitkä, mutta kiitos paljon katsojille. Nähdään taas ensi videossa. Mä toivon, että saan tehtyä näitä taas kivaan tahtiin.